sinä sekin heiluttelet viileä sormilla tuolla haavulla, missä on suonneet rauhan. Paanajia siltä, kun mitä taas näinä kymmeniä vuosia, niin aarankki on että suomalaisena yksi sormi riitin, niin sä se oikeastaan niin, niin Ootte suomalaisia ja vangiksi naisia. Seksi olisi. Ja sitten nämä no, niitä ne no norjia, kun suomalaiset ajoivat siltä tieltä pokkeen. Niin ja ne sanoo, että ei laavaan mahu. Haettivat ne jäämeille. Niin muistapa tuo perkele, kun menee sinne kuseksimman niiden jätkien ja aavoilleen.